Päivää. Päivää. Saisinko menopaluulipun Riihimäelle? Kesäkuun alusta me ollaan myyty vaan menolippuja. Aivan. Mutta minä matkustaisinkin vasta kesäkuun lopussa. Älkää viisastelko. Tuleeko teille lippu vai ei? No, eihän se minulle tule. Riihimäelle. Se istuu tuolla penkillä. No eihän siellä ketään istu. Tosiaan. Mikäs kuukausi nyt on? Marraskuu. Riihimäkihän on Oulussa. Koittakaa nyt päättää. Menettekö te Ouluun vai Riihimäelle? Ouluun tietysti. En minä tunne ketään Oulun nimistä Riihimäkeä.